Kiitos hyvä yleisö. Perjantai-ilta ja Posse! Huhhuh. Aika hyvä lähetys. Tai no. Kuka mitäkin hyvänä pitää. Niin, no, mutta ihan ok. Ihan ok. No, ei mitään suurta. Ei mitään suurta, mutta ihan ok. Nopea kysymys. No. Se kundi, kenen kanssa mä pelasin. Mikä sen nimi oli? Se on Lakko. Onko se hyvä pelaaja? Siis ajat tätä Xboxia. Niin. On, se on tosi hyvä pelaaja. Se on tosi suosittu. Mun siskonpojat haluaa sen nimmarit. Okei. Okay. Tota, tiedätkö mikä se osoite on?